Kaikki Itämeren vesi tulee tänne Atlantilta. Se tulee joko sieltä Pohjanmereltä, niiden kuuluisien suolapulssien myötä, mutta sitten se makea vesi tulee Atlantilta myöskin. Ja se, mikä me nähdään täällä, niin kuin tämä vesi, mikä tässä matalassa Itämeressä on, niin se on vaan semmoinen niin kuin tavallaan semmoinen osa semmoista isoa kiertoliikettä, missä makea vesi haihtuu siellä päivän tässä ajalla, kulkeutuu pohjoiseen, sataa Itämeren valuma-alueelle, valuu Itämereltä ulos, virtaa Norjan rannikkoon pohjoiseen ja siellä Barentsin merellä viilenee jälleen, vajoo syvälle ja kulkee meren pohjaa pitkin Grönlannin ja Islannin välistä Atlantille ja sieltä Atlantin pohjaa pitkin etelään, jos se päivän tasaajan luona törmää sitten Antarktiksesta tulevaa virtaukseen, nousee ylöspäin, haihtuu ja palaa siihen systeemiin. Aivan. Se on Itämeri. Me ollaan niin kuin osa simmosta, isompaa järjestelmää. Silloin 50-luvulla ja 60-luvulla, kun vesi oli kirkasta, niin ravinnebudjetit oli toisenlaiset. Et ravinteet, typpi ja fosfori oli sitoutuneena pitkäikäisiin rakkoleviin, suurikokoisiin monivuotisiin kasveihin. Nykyisin meillä on ravinteet sitoutuneena pienikokoisiin vapaan veden planktonleviin, niin kuin esimerkiksi sinileviin. Ja ne ravinnekierrot on hyvin nopeita. Opportunistisia lajeja, vesi on sumeeta ja sitten vastakohtana se 50-60-luvun hyvä Itämeri, kun vesi oli kirkasta ja rakkolevää oli paljon. Ja rakkolevää on sitten taas se kaikkein tärkein rakenteellinen ympäristö, mikä meren alla on. Ja silloin kun meillä on sitä rakkolevää kunnolla, niin sitten meillä on kaikki siinä rakkolevässä elävä pieni eläimistö. Niin se on niin kuin hyvä kuntoista ja on siellä. Ja niin kuin se koko ekosysteemi toimii sitten sen rakkolevän ympärillä. Ja vaihtoehtona on se, että se toimii sen sinilevän ympärillä. Ja sitten meillä on niin kuin hyvin yksipuolinen eliöstö ja sitten meillä on niitä happikatoja ja myrkyllisiä kukintoja. Me ollaan edelleenkin, niin me ollaan vasta toipumassa jääkaudesta. Ja ollaan ilmeisesti menossa kohti lämpimämpiä talvia ihan luonnollisista syistä. Ja sitten kun meillä tulee päälle siihen se ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos, joka vaikuttaa samaan suuntaan, niin silloin meillä on tavallaan tuplasysteemi, jotka kaikki lämmittää meidän talvia. Ja molemmat systeemit tuottaa lisää sadetta. Ja tämä aiheuttaa miettimistä sen takia, että ne matemaattiset mallit ei ota huomioon sitä luonnollista muutosta lainkaan. Lopputuloksena on se, että se muutos on paljon nopeampi ja paljon intensiivisempi kuin mitä ne mallittajat ennustavat. Ja tämä on semmoinen, mitä ei ihmiset niin kuin ole vielä honanneet. Kun nyt meillä vasta niin kuin keskustellaan, että onko sitä vai eikö sitä ole. Totta kai se on. Selvähän se on. No, koko jutussahan on kysymys siitä, että koko tämä niin sanottu taloudellinen kasvu, mitä jotkut edelleenkin vaan jaksaa jauhaa, niin se on ihan täys harhakuva. Ja yhä meillä vaan niin kuin edelleenkin ihmiset niin kuin totutetaan jankuttamaan sitä, että taloudellista kasvua pitää olla, että se on hyvinvoinnin ehto. Ja no, tämä on se perimmäinen asia. Tämä on se perimmäinen kysymys mun mielestä. Niin kuin se semmoinen harhaluulo, että meillä pitäisi olla jatkuvaa taloudellista kasvua. Kun se ei ole kerran mahdollista. No ekologi, kyllä mä sen tiedän. Merirosvoutta on koko ajan, eikä se koskaan tule mihinkään häviämään. Et sehän häviää maailmasta sitten, kun maailman elintasoerot loppuu. Niin. Eli merirosvo on samanlainen asia kuin prostituutio. Et ei tämmöisiä asioita pystytä niin kuin lopettamaan ennen kuin tasataan taloudellinen hyvä tasataan ihmisten kesken, ja siihen saattaa tässä mennä vielä jonkun aikaa. Käsin taustalla on jonkun asteen pettymys niin kuin taiteeseenkin, että ja omaan taiteeseen ja myös muiden taiteeseen, ja tuntuu, että taide ei ole niin kuin yhtään kiinnittynyt
ajankohtaisia ilmiöitä, tai niin kuin tähän todellisuuteen. Että se tuntui hirveän semmoiselta individualistiselta ja semmoiselta minä, just sitä minä ja minun fiilikset. Tavallaan Itämeren saastuminenkin kuva just sitä, kuinka mieletön tämä talousajattelu on. Mutta se siis talousajattelu on tosiaan ihan virallisesti kirjattu, se ettei sitä yhteisvaroitte, se ei kuulu taloutta eikä sitä välitä. Ja se on niin kuin ollut siitä nykyisten talousoppien alusta, eli alusta asti on ollut näin. Ja siinä mielessä tämä Itämeren pelastus liittyy hyvin paljon niin siis koko tämän talousajattelun muuttamiseen. Me on ilmeisesti niin totuttu siihen, että meillä on niin kuin ympäristöasiat hyvin ja asiantuntijat hoitaa meidän puolesta kaikki asiat. Että ihmiset ei ole tottunut semmoiseen, että he vaatisi jotakin poliitikoilta, mikä on niin kuin aika hämmentävää sinänsä.